Veilto. Muutamia asioita tietysti. Ensinnä oli surumieli vähän. Oli mossi lopussa. Eipä hätteen, kävin Jasonin luona, niin Jasoni antoi mulle pullon Mos Max VG. Ei oo huono. Ja. Nyt se on tempo silleen niinku kunnolla. Ei lopun niinku hetkäättelys. Ihan helvetin hyvä. Ja sitten toinen asia. Tehtiin Jasonin kanssa uusi kanava. Elikkä jos joku ei nyt ymmärtänyt kuka Jasoni on, niin Jasoni on Uncle Psycho. Tehtiin uusi kanava. Me huijen keskeltä. Höyry hiljaisetään. Sinne. Tulloa joka sunnuntai live-video. Siellä on setään mehuja uutuuksia ennen kuin ne tulloa myyntiinkään. Niin siellä tulloa vähän niinku sneak peekkiä, että mitä on uutta. Ja niitä maistellaan ja mietit, että millekin ne maistuu, onko ne hyviä. Harvoin sille tulee ihan paskaa tullu, mutta yleensä ne on helvetin hyviä. Ja sitten maistellaan muitakin mehuja. Esimerkiksi nyt sunnuntaina on tulossa se täältä uusi aluevaltaus. Tuhkismakuja. Mä menin silleen itse perseelle, kun sanoin, että nytpä on tässä kolme tuhkismakua, kun niitä on pyydetty. No. En niitä vielä maistanut, maistan sitten sunnuntaina liveessä. Tullo aito reaktio, kun en ole maistanut aikaisemmin. Mä reviikon nyt jonkun verran näitä tuksimakuja, niin saattaa olla, että nää on aika armoton. Mutta luultavasti nekin on hyviä. Se hyvin möyhii tämä Max VG Mos. Niin, ja sitten on ainakin jos ei vielä ilmoinut jotta muutakin, niin ainakin Vapetalon Black Banana on testissä siellä. Nää on sitä tehnyt reviika. Ja Sony ei ole maistanut. Siitä sitten maistellaan sitä. Katsotaan mitteen mitä on Uncle Psycho. Ja sitten toinen oli Jalippos Millikki. Sitä en ole minä reviikonut itse. En tiedä maistelenko siinä. Ehkä maistelen, mutta tien sitä erikseen. Mulla on tuolla sitä kuopissa, kunhan minä se on pohjaneista, niin sillä on ihan vituusti kaikkea. Mitä pitäisi kokkailla, kunhan se on pohjaneista. Siellä on vaikka mitään oottamassa reviikkoa. Vähän niinku kussun nämä reviikkasysteemit, kun olisi pitänyt ajaa sitten jo tähän muutamista nesteistä reviikkoa, mutta pohjanesteet on tulossa. Niin, varmaan tein siitä Jalipos-milkistä sitten erikseen vielä itse reviin. Ja kyllähän minä niin omalle kanavalle tein ne sitten reviikkoon erikseen muutenkin, että ei ne ole pelkästään siellä live-kanavalla. Se on niinku semmonen bonusjuttu höyryhiehille. Ja kuitenkin niinku tänne tullaan sitten
omalle kanavalle tullaan erikseen reviikot. Jossain vaiheessa tullaan sitten Meksuspesiaalisille live-kanavalla, kunhan saadaan uudet atomisaattorit tuohon Meksujen nokka, mikä on jo tilattu. Ne on tulossa Kiinan perältä. Joku lähti kävelen tuomaan, niin kestää vähän. Varmaan joku pikku liu lähti sieltä suoraan tehtaalta tuomaan sitä ensin kävelle ja sitten soutuvenneellä tai kanootilla Atlantin yli. Eihän se ihan päivässä tietysti pelille. Semmosia kaikkia juttuja on tulos. Minä kunhan se on pohjaneista, niin sitten rupeen puskemaan reviikkoa ihan uraanilla. Ja välillä tullut tämmösiä höpö-höpö videoita, missä minä kerron kaikkea. Tarpeellista ja tarpeetonta ja kunhan pahaa höpöttelee. Ja varmaan tullut tasaisen tappamaan tahtiin tuota pilven jahteluvideoita. Itse ainakin tykkään kauniista pilvistä, kuinka ne poukkoilevat tuossa ilmassa. Siinä on joku juttu. Minä silloin pikkupoikana jo, pikkutyttönä, pikkupoikana, niin silloin tykkäsin kesäisin katella, kun oli valaketa isoja pilviä taivaalla. Ne on jotenkin kauniin näköisiä. Ne on nätti. Niitä on kivaa katella. Aika jännä. Nyt osaa itse tehdä semmosia pilviä. Tosi ei ihan niin isoja kuin tuolla taivaalla, mutta semmosia niin hetkellisesti kauniita. Sitähän voisi niin kuin ajatella jokainen vapauttaja olevansa niin kuin höyryartisti, höyrytaiteilija. Jokainen pilvi on ainutlaatu. Ei ole kahta samanlaista höyrypilviä. Niin kuin ei ole immeisiä kahdessa samalla. Jokainen on ainutlaatuinen yksilö. Se on aika hieno ollut. Vituutta jos sivassa tulisi joka päivä vastaan, että 7 just samanlaista höyryhiltä kuin itse on. Ei se olisi mitään järjettä. Tuossa yksi kaveri, mitä minä olen ajatellut kysyä tuota videolle mukaan. Se oli silloin, ennen kuin minä varsinaisesti aloitin höyryttely silleen kunnolla,
se kaveri höyrytteli sillun jonkun aikaa. Ja minä siltä ostin semmosen sikaarimallisen höyrystimen, vapeittimen. Minä sillä möhtelin vähän aikaa, kunnes se levisi. Ja siihen ei tainnut suoha ennen niin kuin varaosia ja se sitten jäi. Ja meni takaisin tupakkaan. Mutta niin kuin sieltä tuli se ensimmäinen kimmoke tähän hommaan. Ja minä ajattelin sen se lopetti kanssa sillä höyryttelyä. Itse asiassa olen lopettanut tupakkiin polton, mutta ne on pari kertaa käynyt sellainen kylässä, missä on maistellut noita höyryjä. Sanoi, että kylläpä on vähän erilaista nämä laitteet, kun tullut aika helvetin paljon enemmän tuota höyryä ja maistuu niin perkeleen voimakkaasti kaikki ja hyviä nesteitä. Minä ajattelin joku kerta pyytää sen mukaan videolle ja maistatella sille noita hyviä nesteitä. Ihan niin kuin kuvin vuoksi, vaikka se ei niitä tarvitse, kun se on pian syöty tupakasta eroa. Perkele, että maistuu mossi hyvältä. Huku. Loppas saatana akut loppuun. Höyryttelyä, mutta en kehtonut ihan semmoista kokoilla elokuvaa tehdä tästä. Nää laitan tuonne kuvaukseen. Vähän niinku nuo ulkomaan elävät sanoo down below in the description. Sinne laitan linkin sitä uudesta kanavasta. Tilaatkin jos kiinnostaa, tulkee kahtomaan sitä liveä sunnuntaina. Siinä on aika hulvatonta juttu. Vähän niinku Jasoni sanoo, että paljon paskoa vähän asiaa. Mullahan nämä on tämmösiä hyvin niin totisia nämä videot. Melkein Jumalan palveluksia. Mutta siellä saattaa olla vähän semmonen rempseähkö meidinkin. Mutta silleen, jos on hyvin totinen ihminen, niin ei välttämättä kanta kahta, mutta jos haluaa naaroa mahakippurassa, kun on hölmöjä jätkiä ruuvussa häpäisemässä ihteensä, niin silloin voi olla ihan mukava kahta. Jotti saattaa tykätä, jotti saattaa olla, että ei tykkää. Monesti on kaksi puolta asiaa, joskus on kolmekin puolta. Pysykää höyryissä.